niin joukkuepelejä ovat, mutta sieltä varmasti saa sitten. Oi kun tulee nerokas syöttö Pikkaraiselta Pikkarainen jalalla ja sitten tekee IPK aivan ottelun loppupuolella tässä. Johto osuman, se on aivan nerokas syöttö ja nyt nopeasti kun katsoin, onko se Severi Immonen, joka sen siitä loppujen lopuksi pääsee laittaa. Katsokaapa tämä potkusyöttö Pikkaraiselta. Niemi, karjalainen laukaus lähtee, Terry and blokkaa Kudin. Karjalainen tekee tällä hetkellä todella hyvin töitä ja pysyy kiekolla, hakee etukulmalle paikan ja aivan maaginen passi! Miten se vielä tosta heittää sen siihen? Henri Karjalainen 0+3 tähän peliin, ihan perusilta Imatralla. Aivan mieletön passi siihen etunurkalle. Lähtenpaan Harjalla on kohti. Komulainen syöttö Harjalla nyt oikeasti enää. Hyvä tilanne hokille 2-2 Harjalla. Ne ottaa kuitenkin ne vauhdin pois itseltään. Ja rauhoittelemaan. Voi mikä syöttö Harjulalta. Se on kauhean hienoimpia syöttöjä ja Komulainen hassuttaa. Mutta siinä Jarkko Harjula näyttää, että jos ei maalipaikkaa ole, laitetaan sitten kavereille. Ja se on niin hieno maali, että oksa pois. Kattokaa tätä syöttöä. Tulee Ahoniemellä, aiko hyvä, todella hyvä arautus ja mikä syöttö siihen vielä hatuksi Ahoniemellä, paino semmosen sieltä temppupussista. Lasa Vanhatalo ottaa kakkossyötön, mutta nyt Ahoniemellä aikamoista jäkiksen pelaamista siinä. Pikku nepillä pakista ohi ja Jantuselle täysin tyhjiä, todella kaunis maali. Niin tässä tunteella mennään tälläkin puolella. Jai, nyt pääsee komeasti läpi. Savilahti, mitä tekee? Ja jättää aivan järkyttävän kylmästi kiekon taakse ja peli on 2-1. Oi herranjumai. Oi sentään, nyt mennään liveteillä tällä puolella. Eero Savilahti jättää aivan käsittämättömän kylmästi kiekkoa taakse. Ja Erik Ahopelto kiittää.